minä sua kuttunut siihen. En minä sua siihen kuttunut. Jaska, onko siellä Jaska? Joo. Toiset sukkaan on siinä pienenä tehdä. Montako päivää sä oot syö? Maanantaina vai näin? Se on 5 päivää syö. Se riittää. Se on 5 päivästä. Papu! Nätisti Siri. Ai. Ei sä kisko. Ei. Ei nää kisko, kun se kipiä. Ai. Ai. Mikä se pike oikein on? Ei saa potkia. Ei. Joo, Jaska ei viihy kovin, niin. Mä oon vievit. Joo, oota. Nyt mennään.